No niin, morjesta vaan ja tervetuloa jälleen tänne Jalmari Sedän tarinanurkkaan ja tänään puhumme päätöksenteosta, eli miten ego raivotukkeuttaa sen yrityksen kasvun. Ja nyt ihan aikana määritellään vähän, tai yksi tapa määritellä, mitä on yrityksen kasvu. Jos otetaan vähän perspektiiviä siihen, mennään tämmöisen johtamiskulmaan, mitä se tarkoittaa. No, se on pitkä sarja, pitkä viikosta, kuukaudesta, vuoteen, vuosiin jatkuva sarja menestyneitä, onnistuneita päätöksiä. Eli siis pitkä jono. Totta kai sinne mahtuu aina niitä epäonnistuneitakin päätöksiä, mutta se ration täytyy olla niinku positiivinen ja huomattavasti. Ja sitten taas, että mitä se ego on tai mitä se tekee, niin no, sen tehtävähän on pitää niinku yksilö hengissä. Niin kuin tiedetään, sillä on monia sellaisia mielen mekanismeja, mutta ikävä kyllä samalla se upottaa ne firmat sitten pitkällä aikavälillä, jos laikka ei pysy lapasessa. Ja sillä ekollahan on siis hyvin monimuotoisia vaikutuksia meidän niin kuin käyttäytymiseen ja mekanismia siihen, mutta tässä kohtaa mä viittaan nimenomaan tähän lähes päivittäin näkemäni keskusteluun siitä, että mikä on yrityksen tärkein rooli. Mahtavaa. Ja minulla on tähän nyt vastaus. Yrityksen tärkein rooli on aina se oma rooli, koska olemme ihmisiä. Ihan sama, tai se riippuu vaan siitä, että minkä ala ihmiset puhuu. Markkinoijat sanoo, että markkinointi on paras rooli. Myyjä sanoo, että myyri on tärkein rooli. Tuotekehitys sanoo, että tuotekehitys on tärkein rooli. Devaus sanoo, että devaus on tärkein rooli, etc. Näin. No, sitten tästä tulee yksi ydinongelma, ydinhaaste. Niin kauan, kun me eletään tässä niin kuin, tällaisessä oma roolini on universumin keskipistekuplassa, niin se huomio ei tule kohdistumaan niihin oikeasti sitä bisnestä rajoittavia kasvua rajoittaviin tekijöihin, vaan siinä niin kuin jäädään vaan pyörimään siihen omaan hiekkalaatikkoon ja siihen sitten kohdistetaan jotain semmoisia pieniä optimointikikkoja, kun se niin kuin 80-20 sääntö sen niin kuin hyödyn suhteen on jo vuosikausia sitten niin kuin saavutettu ja mennyt yli. Ja tämä on siis se, mikä niin kuin raivotukkii sen yrityksen kasvun. Ja nyt havainnollistan tätä. Eli tässä on nyt tämmöinen kuva, ja tässä on nyt esitetty näitä yrityksen erilaisia toimintoja. Nyt me tästä nähdään, että siinä on semmoinen, että se on niin kuin siinä on läpivirta, eli tämä vesi nyt hienosti illustroi sitä, että mikä on se niin kuin yrityksen sen niin kuin läpivirran, tai se läpivirta on se yrityksen niin kuin maksimikapasiteetti kasvaa. Ja tässä kuvassa nyt on esimerkkinä vaikka toi markkinointi, on se pullonkaula. Ja sitten se voi olla vaikka product development, tai se voi olla myynti tai johtaminen, tai mikä ikinä onkaan. Ei sillä ole väli, mutta se pointti, tai tavallaan se kasvuhan on se taso, mitä sitä tulee täältä toisesta päästä läpi. Ja nyt se, mihin tässä sitten niin kuin tavoitellaan tässä niin kuin pullonkaulujen poistamisessa, on nimenomaan se mahdollisimman korkea läpivirta. Ja se läpivirtahan saadaan mahdollisimman suureksi nimenomaan poistamalla ne pullonkaulat, jotka voi olla missä kohtaa sitä yritystä tahansa. Jolloin siellä täytyy olla tämmöinen, no tässä nyt lukee growth by process, sillä ei ole väliä, miksi sitä kutsuu, mutta jonkinnäköinen tämmöinen näin niin kuin poikkisiiloinen johtamismenetelmä tai näin, niin siellä täytyy olla semmoinen. Ja nyt se haaste on nimenomaan se, että silloin kun on saatu varma tieto siitä, että se oma rooli on se yrityksen tärkein rooli, niin kukaan ei tule katsomaan tämän oman siilon ulkopuolelle. Koska silloin kaikki muut nähdään, että ne on ainoastaan niin kuin vähempiarvoisia, turhia tai tiellä, jolloin sitten vaan niin kuin keskitytään siihen omaan erinomaisuuteen. Näin. Eli tässä on nyt se, niin kuin, se homman syy, miksi pitää pystyä viemään sitä omaa ajattelua eteenpäin. Ja nyt sitä lähdetään sitten niin kuin kelailemaan, että miten siitä päästään niin kuin irti. Eli se niin kuin se koko syntymekanismi on ihan tulee niin kuin evoluutiosta. Ja se on niin kuin se on siis eli se, että tuntee itsensä tärkeäksi, niin se on vaan evoluution
luoma selviytymismekanismi, joka nyt vaan sattuu jekuttamaan meitä, kun eletään tämmöistä niin kuin informaatioaikakautta. Ja se ihmisen mieli ja psyykehän haluaa semmoisen niin kuin tasapainotilaan, eli homeostaasiin. Eli siellä ei saisi olla mitään kovin suuri repiviä ristiriitoja siellä meidän mielessä. Eli jos mä olen nyt käynyt vaikka kauppakorkeakoulun ja joka aamu, kun mä herään, niin mä ensimmäisenä lyön itseäni ottaa läpsiä, että ei vitsi, olisi pitänyt mennä ohjelmistokehittäjäksi tai lakimieheksi tai mitä ikinä onkaan. Että jos mä niin kuin joka päivä tuntisin omista valinnoistani todella suurta semmoista niin kuin, katumusta, niin sehän niin kuin repisi mun niin kuin mieltä palasiksi, enkä mä pystyisi niin kuin, selviytymään. Ei mun niin kuin sipuli ei pysyisi kasassa ollenkaan. Eli se tavoite on vaan, niin kuin, kun se ihminen tuntee itsensä terveellä tavalla tärkeäksi, niin se auttaa sitä motivaatiota ja mielenterveyttä pysymään kasassa, toisin sanoen jatkamaan sukua, johon niin kuin sitten evoluutio on tällaiset erilaiset organismit tehneet. Ja sitten siinä on vielä se toinen, että kun aivothan haluaa myös säästää energiaa, koska edelleen se ihminen on tai eläin alun perin tehty niin kuin, no, jatkamaan sukua ja kaiken muun ja säästämään energiaa, jolle me niin kuin luontaisesti laiskoja otuksia, niin se mustavalkoinen ajattelu on tapa aivoille säästää energiaa, kun me voidaan jakaa asiat vaan semmoisiin niin kuin kyllä tai ei, oikein tai väärin hommiin, eli todella semmoiseen mustavalkoiseen. Niin tämä on vielä se niin kuin toinen, se viimeinen niin kuin niitti siihen, että on helppo sanoa, että joo, ei, kun tämä on vaan se oikein. Ei tarvitse niin kuin mitään muuta kelailla. Ja näin ollen se maailma on niin kuin, tai se maailman katsomus on vaan niin kuin, että joko tai, vaikka se ei oikeasti ole joko tai, vaan se on sekä että. Eli on niitä kuuluisia harmaan värisävyjä. Näin. Ja nyt tämä vääristymä sitten on niin kuin tästä niin kuin oman tittelin niin kuin ylitsevuotavaisesta hyvyydestä, niin se on tiukassa. Ja meitä piinaa esimerkiksi tämä niin sanottu confirmation bias, eli se vahvistusharha. Meidän niin kuin havaintokyky filtteröi vain ne omaa näkökantaa puoltavat seikat. Ja me ei niin kuin, jos me nähdään jotain, joka sanoo jotain muuta, niin me ei uskota sitä, tai sitten me niin kuin skipataan se kokonaan. Ja näin ollen me myös sitten esimerkiksi me luetaan ainoastaan niitä oman alan menestystarinoita. Me luetaan ainoastaan menestystarinoita markkinoinnista, jos mä markkinoin, ja myynnistä, jos mä myyjä. Devauksesta, jos on devaaja, tuotekehityksessä on tuotekehitys. Ja sitten vielä, kun on vielä näitä niin kuin suuria menestystarinoita, joita nyt vaikka paljon tech-startup-piireissä luetaan, että miten on tehty kasvatettu vaikka Facebook tai Airbnb, tai sitten aikaisemmin oli näitä suuri jenkkiyhtiöitä, mitä ikinä onkaan, se voi olla Coca-Cola tai joku autofirma anyway, niin se on vielä se on se sama firma, ja sitten jokaisen niin kuin alan, siis jokaisen tämmöisen niin kuin, roolin, eli vaikka sitten, että jos siitä vaikka Coca-Colan menestyksestä lukee markkinointikirjaa, niin se oli markkinoinnin ansiota. Jos siitä luetaan logistiikasta, niin kuin, siis logistiikka-alan ihmisten tekemiä kirjoja, niin se oli logistiikka, et cetera. Niin tämä on se. Näin. Ja totta kai se on niin kuin, eli siis se on luontaista tuntea itsensä tärkeäksi. Se on selviytymismekanismi, jotta meissä on sitä niin kuin tervettä itsekkyyttä, jotta me voidaan niin kuin mennä ja saada ruokaa ja pyytää suojaa ja näin. Ja sen lisäksi on myös johtamisessa, sillähän kasvatetaan sitä traippia, sitä joukkohenkeä. Näinhän se on aina mennyt ihmiskunnan läpi, että et niin kuin tehdään se niin kuin me henki sinne. Ja silloin vähän niin kuin, ehkä joku sanoisi, että kuuluukin vähän niin kuin kuittailla sinne muihin koulukuntiin. Näin. Yes. Eli se näin. Ja se on siis tiukka tilanne. Siinä tulee semmoinen eksistentiaalinen kriisi, kun joutuu toteamaan, että en olekaan maailman napa. Tämä oli vissyä. Ei, gin tonikkia. Niin tulee eksistentiaalinen kriisi. En olekaan uniikki lumihiutale. Näin. Ja sit totta kai se, niinku, että et, no mitä tähän on sitten fiksinä. No ensinnä on tämä kliseinen ilmaisu, mikä se on, itsetuntemustaito.
onko semmoista sanaa olemassa. No, mutta kuitenkin oppii tuntemaan niin kuin itseään ja niitä tunteitaan ja ajattelujaan, että koska se niin kuin on se ego, joka siellä huutaa, ja sitten kun puhutaan päätöksenteosta, niin kuin tämä homma alkoi sillä, niin kun kasvu on vain pitkä sarja onnistuneita päätöksiä, niin otetaan semmoinen niin kuin hypoteesivetoinen johtamismalli siihen päivittäiseen toimintaan, jolloin sitä niin kuin se hypoteesivetoinen tuo, kun siinä on sitä niin kuin, se vie sitä niin kuin tunteiden mahdollisuutta, vähentää sitä niin kuin tunteiden vaikutusta siihen, koska siinä on tietty prosessi, ja sitten siihen on vielä niin kuin saattaa useampi ihminen niin kuin kerralla tehdä, antaa niin kuin inputtia, niin me saadaan siitä niin kuin paljon sitä niin kuin sieltä välistä sitä fluffia, sitä niin kuin vinoutunutta ajattelua pois. Ja näitä me sitten esimerkiksi toteutamme siellä vaikka nyt sitten, kun no tässä nyt lukee Growth by Process, ei sillä ole väliä. Näitä on erilaisia metodologioita. Itse edustan sitä 1% kasvuhakkeroinnista, jos se oikeasti nähdään tämmöisenä niin kuin tapana kasvattaa sitä yritystä. Eli niin kuin johtamista semmoinen käyttöjärjestelmänä tavallaan sen yrityksen arjen pyörittämiseen. Ja näin. Mutta joo, ei siinä sen kummempaa. Kiitoksia tästä. Jos tästä ajasta haluat kuulla lisää, pukkaan materiaali ulos, että miten tämmöinen hypoteesivetoinen johtamismalli sitten toimii käytännössä, niin voit vaikka seurata minua LinkedInissä, löytyy sieltä, tai mennä osoitteeseen myyntisuppilo.lurjus.fi. Hyvä, jes, kiitoksia, moro.